Miten se oli silloin, kun te olette käynyt MH:ssa, niin millainen se siellä on? Kuvaa mieluummin koiraa kuin mua. Tehdään ne. Rauhallinen. Ja mut sieltä tuli ihan hyvinkin. Sieltä ei oikein leikkinyt. No ihan hyvinhän se niinku silleen pelaa, jos ajatellaan kokonaisuutta. Vähän toi tommonen, niinku se on niin kiihkeä, että se vähän niinku välillä jo häiritseekin ehkä testiä. Mutta ei nyt mitenkään silleen, että sillä on kuitenkin aika paljon erilaisia ominaisuuksia, mitkä sitten taas vie sitä eteenpäin tosi hyvin. Eli ensimmäinen kohta täällä on toimintakyky, siinä on toi kelkka, missä tulee uhka. Ja sitten on pimeä huone, missä ei ole mitään uhkaa, paitsi koiran vilkas mielikuvitus ja me siellä pikkasen kolistellaankin. Molemmat se suorittaa tosi hyvin, että pimeässä se koko ajan toimii, menee omalla vauhdillaan siellä eteenpäin silleen reippaasti ja ottaa hyvin saa hajua, mutta ei sitten pysty ihan paikallistamaan, mutta koko ajan se siellä kulkee ja toimii. Samoin kelkan ottaa vastaan jo paljon ennen kuin kelkka on pysähtynyt. Eli siinäkin osoittaa semmoista rohkeutta ja semmoista kykyä, että se kyllä niin kuin pystyy menemään ja toimimaan. Et ainoa missä sillä vähän niin kuin tämä toimintakyky pettää on sitten kun se jää yksin seinään. Silloin sun perään kauhea niin kuin hinku. Että se on, ja muutenkin sehän kyselee sulta lupaa tästä, että saanko mä nyt leikkiä ja saanko mä nyt tehdä asioita. Mutta siellä on kuitenkin silleen kanttia, että pystyy molempia hyökkäjiä kohtaan vääntämään seinässä. Se on vähän heikompaa, kun siinä on semmoinen kauhea ristiriita, että sun perään vai sitten tuolta tulee toi kauhea tyyppi myöskin. Mutta kokonaisuutena niin kuin erikoiskokeet ja kokonaisuus huomioon ottaen toimintakyky on +2 hyvä. Terävyys, no se on yksi asia vähän silleen, että erikoiskokeen perusteella ei nyt niinkään. Että millä se niin kuin ottaa nämä kaikki jutut, että se menee kuitenkin tynnyriä vastaanottaan, että haluaa vähän jo käydä siihen kiinni, samoin kelkka, samoin haalaria se ehtii napata. Niin me laitettiin se terävyys +2 suureksi, vaikka erikoiskokeen perusteella se on kohtuullinen silleen ehkä just. Mutta se on niinku osittain just sitä, että se huomioi kaikki ja reagoi niihin just sit vähän tolleen, että voi käyttää hampaitakin. Tuossa alun leikissä mun kanssa niin se on vähän silleen, että se käy niin kiihkeänä siihen, että jos sattuisi, ei nyt satu, mutta jos sattuisi vahinko, että käsi olisi liian lähellä, niin se ei niinku ehkä ehtisi huomata, että käsikin jäi tuohon väliin. Mutta ei tää nyt ihan sinällään, jos ajatellaan, että se niinku aggressiolla reagoi. Mutta tämmöisiin, että jos jostain tulee joku ärsyke, niin se helposti reagoi siihen silleen, että napakasti. Puolustushalu, no se on siinäkin juonessa mukana. +3 kohtuullinen hillitty, puolustaa kyllä ihan reippaasti. Taisteluhalu, no se on toinen, millä se niin kuin etenee ja menee ja kohtaa näitä juttuja. Toi meidän alun leikki ei nyt ole silleen, se on hirmu lyhytkestosta, että nopeasti ja sitten se kysyy sulta, sainko mä nyt leikkiä ja ei kauheasti silleen pitkään ja vastusta ja jaksa ja ei ole puruote mitenkään kauhean vahva, mutta se käyttää sitä niin kuin muuallakin täällä testissä, että se on sillä hyvä moottori. Se on +2 kohtuullinen, kuitenkin sieltä jo niin kuin kohtuullisen suuresta päästä. Hermot +1 hieman rauhaton, eli tulee niin kuin sitä kuormaa ja vähän välillä, että meneekö se kuppinurin vai ei, että se pysyy kuitenkin vielä silleen paketti kasassa, mutta hetkittäin se tosiaan käy niin kiihkeänä, että pikkasen ehkä se tulee osittain sieltä hermoistakin. Mutta me laitettiin enemmän se just se sellainen mahdollinen ylimääräinen kiihkeys näkymään sitten tässä temperamentissa. Eli vaikka se on silleen, se pystyy niinku keskittyyn asioihin, mutta sillä välillä vähän hajoaa liikaa, että ensimmäinen koira, minkä mä näen, mikä ihan oikeasti meinaa jäädä tynnyrin alle, kun se jää sen tynnyrin ja ton pulikoiden väliin vähän, että onneksi se on niin ketterä ja nopea, että se pääsee siltä hyvin pomppaan pois. Eli se on hetkittäin niin kiihkeä, että se ei anna, niin kuin, että se pää, niin kuin jalat menee ennen kuin pää pysyy mukana. Tää ei nyt ihan ehkä sanamuotona kuvaa koiraa, että se on -1A häiritsevän vilkas, mutta se on vähän, että mihin tää niin kuin laitetaan täällä paperissa näkymään, että onko se niin kuin enemmän hermoja vai temperamenttia vai mikä tää, että se käy välillä
vähän kierrokset menee niin kuin liian nousee korkealle. Koska sitten se on taas +3 kohtuullisen kova, eli sitä ei niin kuin häiritse yhtään, että se jää tynnyrin alle tai mitään, että se mennä porskuttaa niin kuin kaikesta. Se jää muistelemaan näitä niin kuin millään tavalla pahalla, että se voi olla tietysti vähän haasteellistakin, että ei mene ihan heti perille asiat. Luoksepäästävyys, no pikkiriikkisen ehkä, siis vieraat on ihan ok, mutta se hyvin nopeasti, että se riittää, että se käy tutustumassa ja se ei halua ihan hirveästi ehkä syventää sitä tuttavuutta. Ja just se, että jos siellä kierrokset nousee kauheasti, että no tää nyt on kans vähän tämmönen, vähän niinku tää koira on vähän semmonen ristiriitainen, että mistä nämä niinku kaikki tulee ja koostuu, koska siinä on paljon ominaisuuksia, mutta sitten jotkut vähän ampuu ehkä yli. Laitettiin se tämmöisen +2A luoksepäästävän aavistuksen pidättävän, että vieraita kohtaan on ihan semmoinen pieni hajurako. Ehkä hyvä pitää. Laukaus varma, siinä ei ole minkäänlaista ongelmaa, se on hyvin siinä kiinnostunut niistä, mutta ei mitenkään reagoi. Sitten kun me täältä näitä ynnäillään ja vähennellään, me viedään tuolta sitten pisteitä vähän tuosta temperamentista 15 kappaletta pois, niin teille jää loppupisteet 129 ja hyväksytty ruoditesti. Mutta hyvin sellainen mielenkiintoinen koira. Et vähän tavallaan ristiriitainenkin, mutta siinä on niin paljon ominaisuuksia. Joo, on itsekin miettinyt välillä, Joo, että onko se lintupaikkailla. Mistä nämä kaikki tulee? Joo, eikä niinku siltikään nyt, vaikka nyt sulla on toi paperi tossa, niin kun se on vähän niinku ristiriitainen, että ei löydy ihan aina semmosia kohtia. Meillä ei lomakkeessa ole just sellaisia, mitkä niinku ihan jokaista koiraa 100% kuvaisi. Että sille kuormaa kuitenkin tulee, että huomaa hyvin seinässä, niin sitä kuitenkin vähän siinä ahistaa, mutta sitten kun ominaisuudet vaan on ja niin että pakko on reagoida tuohon hyökkäävään ihmiseenkin, kun vaikka kuinka haluaisi ehkä pois tästä tilanteesta ja sinne sun perään. Aika jännä tapaus. Millainen se on niin harrastuskaverina? Onko se Aika kiihkeä. niin? Mä voin kuvitella, että se on varmaan agilityssäkin meni jo. On, ja sitten se on varmasti tommonen, että ei paljon väliä vaikka mitään. Niin. Se on just se kohtuullisen kovuuskin siinä, että se vähän hankaloittaa, että ei aina kaikkia muista, mitä on joskus kerrottu. Että ei näin tehdä. Aina se illassa saa tulee treenaa. Niin se siinä on hyvä puoli, että ei muista, että tää oli huonot treenit joskus. Ehkä vähän voisi ottaa opikseen. Mutta niin kuin silleen mielenkiintoinen. Haasteellinen varmaan, mutta hauska. Oliko mulla tähän sitä muovia?